Oikein hyvää syyspäivää ja Jumalan rauhaa. Jumalan rauhaa sinullekin. Ja lämmin kiitos säästäjälle. Oi, ihan meni hienosti. Joo. Minäkin pysyin tahdissa mukana. Joo. Kiitoksia Esa Heinonen lämpimästä tervetuloa vastaanotosta. Kyllä me Kaisan kanssa, sanoisinko, kun olemme paljon kiertäneet eri puolilla maailmaa ja seurakuntia, niin koemme hengessä, missä on sellainen lämmin vastaanotto tai missä ei. Ja ihan oli mukava tulla tänne teidän keskuuteen. Terveisiä Kuopiosta. Tiedätkö, missä on Kuopio? Kyllä. No ensinnäkin, mutta se on Muolimaan napaa. Niin. Jos et ole aikaisemmin tiennyt sitä, se on Muolimaan napa. Kaiken keskus ja sillä tavalla ainakin savolaisittain. Ja torillakin on sellainen kahvila, jossa on suuri iso kyltti, jonka nimi on Muolimaan napa. Savolaiset ei ole mitenkään turha vaatimatonta kansaa. Ja eihän sitten mikään synti ole, että on savolainen. No, mutta ennen kuin menen varsinaiseen tuohon aiheeseen ja asiaan, kun ajattelen tätä päivätilaisuutta, niin kaikki ei kenties tunne minua, minun elämästäni, niitä kuvioita, niin ajattelin, että kerron teille sitten vähän elämäni mutkikkaita asioita ja tällä tavoin pääsemme sitten tutustumaan paremmin. Amen. Toinen sitten tilaisuus, jossa saamme täällä olla yhdessä, niin aion pitää sellaisen lyhyen raamattotunnin siitä, että no mikä usko se on se oikea usko ja onko semmoista olemassakaan. Hyvä. Ja se on ihan raamatullinen teksti sitten tuossa, kun kahvittelimme vähän ennen tilaisuutta, niin velit sanoivat, että he eivät ole mitään raamattukouluja ja teologisia oppiarvoja suorittaneet, mutta minä olen. Ja, no niin. Minulla on vankila yliopisto takana 10 vuotta vankilassa. Luin paljon Tiilen päitä ja sitten siellä opiskelin myöskin. Mutta kun sain armon tulla uskoon ja pelastua Tukholmassa 1979, niin silloin aloin opiskelemaan raamattua ja myöskin sitten se on tullut minulle hyvin rakkaaksi tämä Jumalan kirja. Kuulimme jo alussa, että Pentti Haverinen piti olla täällä mukana. Ja Pentti Haverinen rovasti on minulle sillä tavoin läheinen ystävä ja uskon veljeni, että opin hänet tuntemaan jo 1982. Hän oli silloin Riihimäen vankilassa vankilan pastorina ja minä olin tullut Tukholmassa pelastukseen ja liittynyt Philadelphia seurakunnan jäsenyyteen ja opiskelin sitten Jumalan sanaa siellä ja tein myöskin sellaista katuevankelimistyötä Slussenin siltojen alla näiden siirtosuomalaisten keskuudessa, jotka olivat sinne ajautuneet. Alkoholistien, narkomaanien ja rikollisten parissa minä evankeliumia siellä kuljetin. No sitten Jumalan pyhähenki alkoi puhumaan minulle ja eräälle miljoonaliikan empulle, joka asui meidän kotona. Hän oli 17 vuotta istunut kuritushuoneessa ja hän pelastui kirkkaasti, tuli Jeesuksen omaksi. Pyhähenki puhui eränä rukoushetkenä. Siihen aikaan me vietimme polvirukoushetkiä. Pyhähenki sanoi selvästi, Kyösti, mene Riihimäen keskusvankilaan. Siellä on sinun ystäväsi Klinu, elinkautisvankeuteen tuomittu, pahamainen, rikollinen murhamies. Mene hänen luokseen ja vie tämä evankeliumin sanoma, niin hän pelastuu. Ja niin minä tottelin Jumalan antamaa lähetyskäskyä ja tulin Riihimäen vankilaan erään romanin veljen kanssa. Ja sitten Klinu tuli siellä uskoon, antoi elämänsä Jeesukselle
jonka jälkeen sitten Pentti siellä alkoi häntä taluttamaan ja opastamaan uskon opin alkeissa. Ja myöhemmin, kun Jumala johdatteli meitä eteenpäin, olin hyvin läheinen ystävä silloisen vankeuden ylijohtaja K.J. Longin kanssa. Sain häneltä erikoisluvan tuoda tämä elinkautisvanki Klinu meille kotiimme Karjaalle sitten ensimmäiselle lomalle, vaikka siihen aikaan vankilaista ei päässyt lomalle. Ylijohtaja sanoi, minä annan teille mukaan sitten tuon vankilapastori Haveriseen ja sitten pikajuoksija vartijan aseistettuna. Että jos vanki meinaa karata, niin hän ottaa kiinni, taikka sitten hän joutuu käyttämään tuota virka-asetta. Minä sanoin ylijohtaja Longille, että kuulehan K.J., Jumalan pyhä henki on jo sitonut tämän elinkautisvangin vapauteen. Linu sanoi, että vaikka tuossa on kalterit ja muurit, niin minä olen sydämestäni vapaa. Vapaa kuin taivaan lintu, sillä Kristus on vapauttanut ja purkanut ne kahleet ja eroittavat väliseinät. Ja tiedätkö, kun istuimme sitten siellä meidän kotimme lauteilla saunomassa, vartija oli sitten siellä toisella puolen aseistettuna valmiina lähtöön, että jos kaveri lähtee ikkunasta ulos, niin siellä heitettiin, tiedätkö, löylyä kiukaalle ja huudettiin, halleluja, kiitos Jeesus, suuresta pelastuksesta. Ja tiedätkö, kun paluumatkalla menimme Riihimäen vankilaa kohden, niin tämä pikajuoksija vartija sanoo, en ole koskaan ollut tällaisessa hengellisessä tilaisuudessa, ettäkö pojat rukoilisi minunkin puolestani. Joo, niin se ystävät on. No niin, eli siis meillä kaikilla on joku elämämme lähtökohta, missä olemme syntyneet ja lapsuutemme sitten kasvaneet. Me emme voi valita vanhempiamme, emmekä edes syntymäpaikkaamme. Minun isäni oli Kuopiossa rakennusurakoitsija ja hän oli hyvinkin varakas ja arvostettu mies. Asuimme siellä Valkeisenlammen rannalla suuressa talossa. Äitini oli koulutukseltaan valtiotieteiden maisteri ja perhesuunnittelu oli onnistunut heillä erittäin hyvin. Oli syntynyt tyttö ja poika. 2 vuoden välein sisaren oli 2 vuotta vanhempi kuin minä. Mutta tehän tiedätte, hyvät rakkaat kuulijat, että Suomi kävi raskaan taistelun ja sodan neuvostovaltaa vastaan ja me sitten saimme pitää itsenäisyyden. Saimme pitää jonkunlaisen vapauden. Ja me tiedämme, että monet rintamamiehet menettivät henkensä siellä rintamalla. Jotkut sitten vammautuivat, haavoittuivat. Joku tuli sieltä sisäisesti haavoittuneena ja vammautuneena. Ja minun isäni kuului tähän luokkaan. Ja te tiedätte, että kun suomalainen mies, sisäänpäin kääntynyt, vähäpuheinen, ei halua tuoda tunteitansa julki, niin viikon loppuisin hän ottaa niihin sodan kauhuihin, hän ottaa koskenkorvapullon ja alkaa juopottelu. Ja isäni tulee sitten 4 miehen kanssa meidän kotiimme. He lastaavat sinne rokokopöydälle viinalastinsa ja alkaa hillitön juopottelu. Ja kun he humaltuvat, niin myöskin alkaa verissä päin tappelu. Isä ottaa sieltä sotilaspistoolinsa, alkaa ampua räiskimään siinä hienosta kodissa. Miehet lähtevät karkuun, kuka ikkunoista, kuka ovista. Me jäimme äitini ja sisarini kanssa sinne kotiin. Ja tästä raivostuneena isä ottaa sellaisen sotilasvyön, jossa on paksu metallinen solki. Sitoo sen toisen pään tuohon käteensä ja alkaa hakata meitä lapsia niin, että veri vain lentää meidän kasvoillemme ja hän huutaa, minä tapaan teidät kaikki.
tähän sitten äiti tulee ja yrittää suojella meitä, ottaa meidät tuohon syliinsä, juoksuttaa keittiön ovelle. Ja kun olemme siinä keittiön ovella, niin isämme saa meidät kiinni siinä, hän tempaisee oven lujasti lukkoon. Ottaa siitä tiskipöydältä pitkäteräisen leipäveitsen, tarttuu äitieni tukasta kiinni ja alkaa silpoa tällä leipäveitsellä äitiäni. Ja tiedätkö, hyvä kuulija, että vielä tänäänkin, kun hiljennyn ja muistan nämä tapahtumat, vieläkin kuulen äitini hiljaisen huokauksen, kun hän vajoaa siihen oven viereen. Hän sanoo, älä tee lapsille mitään pahaa. Ja niiltä verisiltä jalan sijoilta, tiedätkö, meitä lapsia heitettiin sitten sukulaiselta toiselle. Äidilläni oli 9 veljeä ja he kaikki olivat armeijan upseereita. Ja meitä heitettiin sitten sieltä enolta toiselle ja myöhemmin, kun olimme sisäisesti menneet rikki, niin meidät myöhemmin vietiin lastenkotiin. Ja kun aloitin koulun käynnin siellä Valkeisen koulussa, siinä oli 800 oppilasta, niin en minä pystynyt enkä kyennyt siellä siihen kouluopetukseen. Silloin Suomessa luotettiin laitosten kasvattavaan mahdollisuuteen. Suomi oli eri puolilla rakennettuja kasvatuslaitoksia. Ja minut vietiin Turkuun kasvatuslaitokseen, jonne oli tuotu 150 poikaa 8-vuotiaasta aina 18-vuotiaisen saakka tämän kaltaisista vaikeista kotioloista. Siellä minä opin, tiedätkö, tässä poikalaumassa pitämään itse puoliani ja opin sen menetelmän, lyö tai tulet lyödyksi ja syö tai tulet syödyksi. Olin vain 15-vuotias, kun ensimmäisen kerran vankilan rautaportit kolahtivat minun takana kiinni. Turun läänin vankilan portit. Ja siitä alkoi sitten yli 10 vuotta kestävä rikoskierre. Kunnes viimein, tiedätkö ystäväni, Suomi kävi niin pieneksi ja ahtaaksi, että olin Keski-Euroopassa eri puolilla ja liityin Tukholmassa sellaiseen rikollisliigaan ja joukkoon, joka myöhemmin sitten otsikoitiin myöskin täällä Suomessa, että Pohjoismaiden pahamaineisiin rikollisleukko. Minä olen nähnyt, kuinka minun kavereitani tapetaan kadulle. Minä olen nähnyt, kuinka sellikaverini vetää itsensä hirteen sängyn päätyyn, mutta en minä siellä osannut kokea minkäänlaista kauhua tai pelkoa. Minä olin oppinut siihen elämäntapaan. Ja tämä elämäntapa oli minun perheeni. Ja kun 10 vuotta oli mennyt vankilassa eri puolilla Suomen vankiloita, pääsin sitten 1979 keväällä vapauteen Sukevan keskusvankilasta. Mutta minulle oli sen vankila-aikana tehty sellainen niin sanottu ohikas. Rikospoliisit varmasti tietää, mitä tarkoittaa, jos kaverille tehdään ohikas, ohimarssi. Eli minua petettiin hyvinkin raalla tavalla. Ja siinä maailmassa sitä ei missään tapauksessa anneta anteeksi ja hyväksytä. Ja minä päätin, että kun minä pääsen vapaaksi, niin toinen meistä joutuu lautoihin ja toinen joutuu rautoihin. Ja niin minä lähdin jäljestämään ja etsimään tätä henkilöä. Menin Tukholmaan, tiesin, että hän on mennyt sinne. Menin Göteborgiin, menin Kööpenhaminaan ja niin edelleen. Kuljin tämän ihmisen perässä. Ja tiedätkö, hän vain pääsi aina viikon etumatkalla karkuun, kunnes sain tietää, että hän on Tukholmassa Fittjan Hallundan alueella tietyissä taloissa.
niin minä istuin eräänkin taloon rappukäytävässä, katkaistu pumppuhaulikko taskussa ja pistooli taskussa, niin 2 viikkoa. Ja odotin, että minä kohtaan tämän ihmisen. Ja kiitos Jumalalle, että en kohdannut häntä. Vasta sitten 5-6 uskossa olovuoteni jälkeen tapasin tämän ihmisen. Mutta tiedätkö, kenet minä kohtasin siellä? Meitä oli noin 20 miestä hampaisiin asti aseistettuja rikollisia, huumekauppiaita, muuramiehiä, vankikarkureita. Niin tiedätkö, kenet minä kohtasin siellä? Eräänä pimeänä iltana tulee semmoinen kumaraharteinen vanha pappa, Putero Topi-niminen mies. Hänellä on vaalea semmoinen kitivärinen palto päällänsä. Ja hän tulee tällä tavalla kumaraisena, vaatimattomana suoraan minun luokseni. Vaikka siinä on ympärillä parikymmentä muuta kaveria. Hän tulee suoraan minun luokseni ja sanoo, kuule suomalainen, minä tiedän, että saatana on pettänyt sinun elämääsi. Se on rikki, repinyt sen. Ja sinä olet niin täynnä vihaa ja katkeruutta, että se on tuhoa lisää sinun elämääsi. Ja sitten hän katsoo minua suoraan silmiin, tiedätkö, tällä tavalla kumarainen mies. Hän sanoo, kuule, minä tunnen ylösnouseen Jeesuksen Kristuksen, joka kun pääsee sinun elämäsi ja sydämeesi, hän tekee vallankumouksen siellä ja sinä saat uuden elämän. Hän antaa sen lentolehtisen minulle, tiedätkö, käteen ja otan tämän lentolehtisen ja laitan sen sitten povitaskuuni. Niin oletko muuten koskaan ollut tietoinen siitä, että kun Jumala alkaa kutsumaan ihmistä pelastukseen, Pyhä Henki vetää voimakkaasti pelastukseen sisälle, niin saatana iskee kynsin hampain kiinni, eikä halua päästää irti. Ja ihmisen sielussa ja mielessä ja jopa fyysisessä olemuksessa alkaa hirvittävä taistelu. Henkivaltojen taistelu. Ja minä istuin sitten Tukholman Medborgarplatsenin Platsenin puistossa, sanoin tutuille kavereille, että minä lähden tuonne Tukholman sentrumiin ja haluan olla yksin. Haluan olla yksin, ettei minun kukaan voi ulkoa päin vaikuttaa. Haluan pohtia elämäni tilannetta. Ja istuin siellä puiston penkillä ja luin sitä lentolehtistä. Ja voitko ymmärtää, hyvä ystävä, että siinä oli 2 Jumalan sanaan paikkaa. Myöhemmin olen oppinut ymmärtämään, tiedätkö, että tämä Raamattu, tämä ei ole ainoastaan vain paperia ja painomustetta, vaan tämä on elävän Jumalan elävä sana. Ja kun tämä sana saavuttaa kohteensa, niin se tekee sen tehtävän, mitä varten se on lähetetty. Ja minä luin niitä lentolehtisen sanoja. Ja siinä luki tällä tavalla, Jesajan kirjasta, tulkaa ja käykäämme oikeutta keskenämme. Heti säikähdin siinä ja ajattelin, että no johan tämä on merkillistä, että yksin täällä puiston penkilläkin käydään käräjiä. Minä olin aina käynyt käräjiä ja hävinnyt ne oikeudenkäynnit. Minut oli aina tuomittu. Tulkaa ja käykäämme oikeutta keskenämme. Ja luin eteenpäin. Vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, tulevat ne villan valkoisiksi. Ja sitten oli isolla, Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa teidät kaikesta synnistä. Ei minua ollut kukaan opettanut, tiedätkö, rukoilemaan, millä tavalla Jumalaa lähestytään ja millä tavalla häntä rukoillaan. Ei kukaan ollut opettanut. Mutta tiedätkö, minä löydän itseni
sateisen yön aamutunteina sen puiston penkin viereltä polvillaan. Kädet tällä tavalla ristissä. Ja minä sopertelen, minä muistan vielä sen hetken. Sopertelen sydämessäni, jos sinä olet Jeesus olemassa, niin minä olen tässä. Tule minun elämääni ja puhdista minun elämäni. Ja tiedätkö, siinä hetkessä minä koin ihan konkreettisesti, kuinka ihmeellinen niin kuin virta menee minun olemukseni lävitse. Niin kuin sähkövirta olisi mennyt lävitseni. Ja minä kuulen tuossa viereltäni hiljaisen äänen, joka sanoo, minä pyin pois sinun rikoksesi. Ja kun minä nousin ylös siitä puiston penkiltä, niin koppasin sen jenkkikassini mukaan, missä oli katkaistu pumppuhaulikko ja rosvottua rahaa. Ja laitoin sen lentolehtisen taskuuni. Mutta sitten se jäi vaivaamaan minua. Siinä oli Tukholman Philadelphia-seurakunnan osoite Döbelsgatan 8. Ja minähän päätin, että minä menen sinne kirkkoon. Lauantai-iltana oli merkitty siihen kokousaika. Ja minä päätin, että minä menen tuonne kirkkoon. Mutta eikö ole merkillinen asia? Vaikka tuosta minun viereltäni on, tiedätkö, kavereita ammuttu, toisia on lyöty puukolla, niin en minä ole kokenut sellaista kauhua. Mutta kun päätin, että minä menen tuonne kirkkoon, niin iski valtava kauhu minun sisimpääni, että mitä minulle on tapahtumassa. Niin minä sanoin eräälle Kakolan kaverille, että lähde minun mukaan, minä menen tuonne kirkkoon. Silloin minä aloin niin kuin pelkäämään. No minulle tämä kaveri vastasi ja sanoi, että kuule Kyösti, pitää kaveria auttaa silloin, kun hätä on. Ja tämä sanoma, tiedätkö, pitäisi mennä meidän kristittyjen sydämiin niin syvälle, että se olisi siellä, tiedätkö, liikkeelle panevana voimana. Pitää kaveria auttaa silloin, kun hätä on. Ja niin me istuimme siellä Philadelphia-kirkon viimeisellä penkkirivillä. Ja jotkut ovat sanoneet minulle, kun minä olen 36 vuotta ollut saarnamiehenä, saarnannut evankeliumia eri puolilla maailmaa, niin on sanonut minulle näin, että ei he muista niistä ensimmäistä saarnoista mitään. Musiikista muistan kylläkin, näin he sanoivat. Mutta tiedätkö, minä muistan tasan tarkkaan, mitä pastori Raimo Rahnasto siellä Tukholman Philadelphia-seurakunnassa sinä iltana saarnasi. Minä muistan sen. Se sanoma tuli suoraan Kyöstin sisimpään ja sieluun ja mieleen. Hän sanoi näin. Sinä, joka olet kiertänyt sen elämäsi karhun kierroksen, olet ollut kahlittuna. Tänä iltana kahleet kilisevät kirkon lattialle ja sinun karhun kierroksesi päättyy, kun Jeesus pääsee sinun elämääsi. Ja tiedätkö, minä marssin sinne etuosaan sitten niin sanotulle katumusalttarille. Polvistuin siihen sitten siihen alttarille ja pastori tulee minun viereeni. Niin enhän minä osannut näitä, tiedätkö, näitä hienoja tapoja niin kuin sitten vähän myöhemmin tässä opiskeltu. Ei ollenkaan. Minä olin elänyt sitä elämääni, niin minä tartuin kaveria tuosta raivelista kiinni ja tempaisin lähemmäksi ja sanoin, että kuulehan tyyppi, että jos tämä homma ei pelaa, sun käy huonosti. Mutta tämä saarnamies, tiedätkö, ei säpsähtänyt pienistä. Hän sanoi, kuulehan tyyppi, osaatko sä lukea? Mä sanoin, osaan. 10 vuotta istuin linnassa ja paljon luin. Avaa raamattunsa ja sanoo, lue tuosta. Ja niin minä luin. Ja siinä oli samat jakeet, jotka oli siinä lentolehtisessä. Jeesuksen, Kristuksen veri puhdistaa
teidät kaikesta synnistä. Hän kysyy minulta, uskotko sinä tämän itsellesi, jos haluat antaa elämäsi Jeesukselle? Minä sanoin, uskon. Ja siinä, tiedätkö, alttarilla minulle julistettiin Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahan vuotaneessa veressä minun syntini anteeksi annetuiksi. Oli muuten helppo hengitellä. Minä olin ihan saman näköinen, tiedätkö, kun tulin kirkkoon kuin läksin kirkosta. Ja ulkonäöltä jokainen näki, että sama tyyppi. Ei ollut sama tyyppi. Minun syntymäpäivä on 8.9.79. Halleluja! Silloin minä synnyin Jumalan lapseksi ja pääsin Jumalan valtakuntaan sisälle. Kiitos kaikkivaltialle Herralle. Tämä on ollut niin ihmeellistä aikaa, että kun olin muutaman vuoden ollut sitten uskossa ja seurakuntayhteydessä, niin Suomesta oikeusministeriön vankeinhoito-osaston ylijohtaja K.J. Long otti minun yhteyttä ja sanoi, että tulisinko Helsinkiin keskustelemaan, neuvottelemaan minun elämäni tulevaisuudesta. Ja niin minä sitten tulin Helsinkiin erään pastorin kanssa ja silloinen ylijohtaja sanoi minulle, että Kyösti, minä tarjoan sinulle sellaista tehtävää, jota ei kellään toisella ole. Annan sinulle sellaisen erikoislupakirjan, jolla pääset Suomen vankiloihin yöllä tai päivällä, jokaiselle osastolle, minne vain haluat mennä, ja vie tämä sanoma sinun kavereillesi. Ja siitä alkoi vuodesta 1982 minun evankelioimistyöni Suomen vankiloissa. Ja täytyy sanoa, hyvät kuulijat, että ei se minun ansiotani ole, mutta se oli Jumalan aikaa. Se oli Jumalan antamaa herätyksen aikaa. Sukevan vankilassakin tuli kymmeniä kavereita uskoon. Tuli vartijoita uskoon. Tuli poliisiviranomaisia uskoon. Ja eräs tuomari, joka löi nuijan pöytään, sanoi, että viekää tämä mies niin Turun keskusvankilan kakolaan. Ja hänkin tuli uskoon. Hallelujaa. Joo, Jumala alkoi tekemään valtavaa työtänsä ihmisten keskuudessa. No nyt siitä on sitten vuosia vierähtänyt. On valtavan suurta, että ihminen saa pelastua ja tulee uskoon Jeesukseen Kristukseen. Mutta se on myös valtavan suurta ja siunattua, että ihminen säilyy tässä pahassa maailmassa uskossa. Säilyy Jumalan lapsena. Säilyy, tiedätkö, tämän pahan maailman keskellä. Ja voi olla vielä Kristuksen todistuksena kaikkialla, missä liikkuu. Tuo toinen tunti, joka me pidetään, niin siinä sitten varmasti tulee joitakin asioita lisää. Mutta haluan tähän loppuun, ennen kuin menemme kahvittelemaan, niin loppuun mainita eräänkin tapahtumaan. Kun minä aina ajattelin, että se on hyvä asia, niin kuin minun sisareni sanoi, hän oli sairaanhoitaja, ja hän sanoi, se on hyvä asia, Kyösti, sinulle. Hän oli vähän fiksumpi ihminen, ainakin omasta mielestään. Se on hyvä asia, Kyösti, sinulle. Pidä nyt kiinni siitä, minkä olet löytänyt. Niin minä ajattelin, että no, pelastus kuuluu vain meille kurjille, huonoille, mutta nämä hyvät ihmiset pärjää omillansa. Ja sitten varsinkin ne viranomaiset, jotka katselee, tiedätkö, toisten likaisia papereita, niin he ajattelevat, että no kyllä se hyvä juttu tuolle Kyöstille on. En minä tarvitse. No erään kerran olin menossa sitten ylijohtajaa tapaamaan, kun kävin aina kuukausittain oikeusministeriössä vankipoikien asioita hoitelemassa. Olin menossa sitten ylijohtajan huoneeseen, joka oli käytävän perällä sitten viimeinen huone. Ja jos olet käynyt tämmöisissä suurissa virastoissa, missä on arvovaltaisia viskaaleita, niin molemmalla puolen käytävä on sitten näiden virkailijoiden ovia. No ne tiesivät, että no nyt se evankelista Erkinkorpi on tulossa tänne, ja kun huomaat, että niin minulla on ihan kantava ääni. Niin siellä oli ovet lujasti lukossa. Kun minä aina menin käytävällä ja huusin, halleluja, Jeesus elää. Niin sitten siellä oli ovet lukossa, ja
ajattelivat, että no menkööt sinne vaan sitten ylijohtajan luokse. Yksi ovi oli tällä tavalla raollaan. Ja nenä vaan oli siinä oven välissä. Ja kun minä tulin sitten siihen oven kohdalle, niin kuului, pst, pst, Kyösti, tule käymään täällä äkkiä. Ja minä menin vankeenhoidon koulutuskeskuksen johtajan huoneeseen. Varatuomari, hallitusneuvos. Minä menin hänen huoneeseen. Ja oletko käynyt tämmöisessä virastossa, niin heillä on valtava pino papereita siinä tammisella kirjoituspöydällä, iso nahka, nojatuoli, missä ne pyörii tälle arvokkaasti. Näin. Ja asiakkaan tuoli on kangastuoli siellä alempana. Joo. Ja minä menin sinne huoneeseen, hän painoi punaista nappia ja sanoi minulle, että nyt halutaan kahdesta keskustella, että kuka ei tule häiritsemään. Minä sanoin kuule sitten aimopojalle näin. Sitten myöhemmin hän oli minun rakas veljeni. Sanoin, että kuule, mihinkä nyt pappia tarvitaan, mistä kenkä puristaa. Istu sinä tuohon kangastuoliin, minä istun tänne sinun tuoliin ja pyörittelen tässä näin. Ja niin me vaihdettiin paikkoja. Hän istui siinä ja hän sanoi minulle, että Kyösti, siinä oikealla puolen on sinun papereita ja vasemmalla puolen on miljoona liika empun papereita. Minä en ymmärrä, minun järkeni ei käy, että te olette molemmat uskovaisia miehiä. Minä sanoin Aimolle, että saanko sanoa sinulle niin kuin miehet sanoo miehelle suorat sävelet. Hän sanoi, saat. No kuule Aimo. Sä olet aina katsellut toisten ihmisten likaisia papereita, mutta et ole nähnyt omaa sydämesi likaa. Ja nyt me istumme tässä sinun kanssasi, että sinun sydämesi puhdistuu uskolla Jeesuksen Kristuksen ristintyöhön. Varatuomarin mies levittää kätänsä ja sanoo, Kyösti, miten se tapahtuu? Tämä kysymys on niin monella. Miten se tapahtuu? Sanoin hänelle, käymme Aimo tähän sinun virkahuoneesi lattialle polvilleen. Ja minä julistan Jumalan huonona palvelijana sinun syntisi anteeksi annetuiksi, kun sinä ne tunnustat Jumalalle ja hylkäät ne. Sinä saat armon ja laupeuden osaksesi oikeaan aikaan. Toista kehotusta ei tarvinnut tälle miehelle, kun hän rojahtaa sen virkahuoneensa lattialle ja alkaa itkemään hillittömästi. Ja siinä minä saan julistaa hänen syntinsä anteeksi annetuiksi. Halleluja! Tällä tavalla, hyvä kuulija, Jumala voi käyttää ne pahat asiat, mitkä elämässä on ollut, hänen hyviä tarkoitusperiään varten. Olkoon Jumala siunattu Jeesuksen Kristuksen kautta sinun elämässäsi. Nyt hiljennymme yhdessä vielä loppurukoukseen. Laitamme kädet ristiin ja rukoilemme. Taivallinen Isä, me kiitämme tästä armon hetkestä täällä Hämeenlinnan kristillisessä keskuksessa. Saamme vielä vapaassa maassa vapaasti uskoa evankeliumin sanomaan ja saamme vapaasti viedä tätä ilosanomaa niille, jotka haluavat pelastua. Herra, kiitos siitä, että sinä armossasi annat vielä niitä armon päiviä meille jokaiselle, että voimme olla sinun todistajia tässä pahassa maailmassa. Siunaa näitä rakkaita kuulijoita Isän, Pojan ja Pyhän Hengen kautta. Amen.